Erittäin mukavaa perjantaita ja tässä ruvetaan, kuulkaapas, olemaan niin kuin lähellä vuoden vaihdetta. Maanantainahan se olisi uuden vuoden aatto. Vuosi on mennyt ihan mukavasti. Tai ei nyt vielä ruveta mitään tuommoisia höpinöitä. Kyllä minä varmaan vielä tässä tämän vuoden puolella ainakin yhden videon tein. Todennäköisesti sitten uuden vuoden aattona. Mutta semmoisia voisi höpistä, että joulu meni hyvin. On tullut nimittäin syötyä aivan törkeän hyvin. En tiedä, uskallanko puntariin mennä. Vaakavideokin on toivottu. Mutta se saattaa olla, että jää tekemättä. Ei mikään ihme, jos semmonen 3-4 kiloa on tullut lisää. On todellakin tullut kinkkua syötyä ja lohta, kylmäsavujuustoa, laatikoita, kraavilohta, konjakkikraavilohta, vaikka mitä. Mutta tämän videon otsikko on kinkun jatkojalostus. Ja mikäpä sen paremmin jatkojalostamiseen toimiikaan kuin lihakeitto. Ja niin kuin näkyy, niin tämä todellakin on lihakeitto. Ei pelkästään silleen, että nimi on lihakeitto, vaan lihaisa lihakeitto. Nams nams. Eikä tarvinnut suolaakaan laittaa paljon. Kinkusta itsestään lähti suolaa. Ai että. Mulla on ääni vähän painehessa. Joo, minä tuosta leikkasin yhden slicein cheeseä. Cold smoked cheese. Cream cheese. Näette hieman, että kyllähän siinä pienoinen värieron tynkä on. Sitten sanotaanko monivitamiinitabletti juoma vai motivitamiinitabletti juoma. Jos sattuu pelit menemään huonosti, joko tommoset ihana tietokonepelit, Players Unknown esimerkiksi, tai Fortnite, tai sitten pokeripelit, kasinopelit, niin sillähän tämä juoma voisi olla motivitamiinijuoma, eikä moni. Joo, tässä tosissaan pienet vitamiinit. Tätä flunssaa on liikenteessä tällä lailla. Mutta minä alan nyt, kuulkaapas, tässä vielä herkuttelemaan. Ja sitten täytyy lähteä käymään eräässä suurimman osan ihmisistä sen kyllä tietää, ainakin hieman jo varttuneemmat semmoisessa salapaikassa kuin nelikirjaiminen. Ennen oli pitkäripainen, nykyäänkin vielä valtion kauppa. Nykyään niissä taitaa olla vaan semmoset
automaattisesti aukeavat ovet. Ennen oli pitkäripainen. Ei siitä sen enempää. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Maistuu. Mukavaa perjantaita ja viikonloppua kaikille. Kyllä tässä vielä tosissaan mä varmaan uuden vuoden aattona sitten pätkän pyöräyttelen uuden vuoden videon. Mutta tälleen toimii tosi hyvin kyllä. Lihaa keitoksi muutettuna. Kinkun jämät. Lihaisa lihakeitto. Jep, näihin kuvin tunnelmiin. Mukavaa perjantaita ja viikonloppua tosissaan kaikille. Morjentes!